Onko maahanmuutto kaiken pahan alku ja juuri? No kyllä ainakin paha tulee nyt tällä kertaa tämän maahanmuuton avulla. Niin äsken käännyt takaisin. Miksi et mennyt tältä herralta kysymään nimeä? No, se oli semmoinen nopea ratkaisu sen takia, että en tällä kertaa käynyt siellä kysymässä. Olisin voinutkin Miksi? kysyä, mutta ei halua välttämättä ihmisiä loukata. He eivät välttämättä ymmärrä sitä asiaa. He eivät välttämättä ymmärrä sitä asiaa, että se on myöskin heidän etu, että tämä homma ei riistäydy käsistä. Nämä henkilöt, jotka olivat tuossa autossa äsken. Esimerkiksi. Että, Liittyykö se siihen heidän romanitaustansa? se romanitausta ei ole siinä merkitsevä. Että, Vaan mikä? Se, että kun mä itse tiedän, että heillä on romanitausta, niin mä sen takia en sitä kysynyt. Hyvää päivää. Olisi tämmönen